Moi, mä oon justiin lähdössä dippaamaan, mutta meillä on eilen CC-koulutuksessa, tai mä puhuin siitä, että kuinka sisäisen ja ulkoisen ää, kehohenki-mielen tulee kohdata, että jos ei ne kohtaa, niin elämä on silloin jotenkin sekaisin. Ja yleensä se sekainen osuus tulee ulkopuolelta. Ja ulkopuolelta se tarttuu sinne sisäpuolelle. Ja sitä ei välttämättä ymmärrä, että miksi jotkin asiat tuntuu oudolta tai ne on aina yhtä angsteja tehdä tai ei ole koskaan pitänyt jostakin asiasta. Ne tulee just siitä, että siellä sisällä on asioita, jotka tulisi päivittää. Ja vaikka mä oon nähnyt nyt videon tämmöisen, että ei pidä niissä vanhoissa tunteissa lilluja ja laulua, että tehdään liikaa. Mikä on liikaa? Jos sisällä voidaan huonosti, määrätyt asiat vaivaa, niin kyllä ne pitää ottaa esiin, ne pitää nähdä, kohdata, tälleen katsoa niitä asioita, tutkia niitä, arvottaa ne ja sitten nähdä ne toisesta näkökulmasta, koska kaikilla ikävilläkin asioilla on meille aina joku viesti. Ja sä oot ainoa, joka kykenee sen viestin ymmärtämään. Ja siksi mä sanon, että se tunneasia, tunteethan jää kiinni kehoon, ne on tunteita. Sitä tunnetta just mitä sä oot tuntenut jossakin määrätyshetkessä. Tai sit sä oot kantanut ylisukupolven tunteita tai tapahtumia ja sä oot lupautunut tänne purkaan ne. Mutta kyllä ne kannattaa käsitellä ja taideterapia on siihen todella hyvä keino, koska siellä pääasia keskittyy siihen tulevaan, siihen hyvään, uuteen. Mutta siellä kannattaa kurkata. Siellä keho nostaa esille se, että jotakin, jota sun olisi tarkoitus päivitellä. Ja se on vähän niin kuin tietokone, kun se huutaa, nyt pitää päivittää, päivitä. Niin sun pitää päivittää. Tai se kone tilttaa. Sama on sun keholla. Ja tämä mun taideterapia Sola on syntynyt sekä itseä varten, koska mä haluan olla ihmisten kanssa tekemisissä. Mä oon 19-vuotiaana löytänyt todellisen bingon. Mä olin 2 duunissa. 17-vuotiaana oli, että tein 2 duunia. Mutta 19-vuotiaana mä tajusin yhtäkkiä Valintatalon kassalla, että mä rakastan ihmisiä. Ja sekin on jännä, että mut on aina yritetty blokata jonnekin. Et sinnekin tuli joku mies, joka ei halunnut markkinointitoimistoon töihin. Mutta enhän minä piipittäjä uskaltanut lähteä. Mä olin Valtionrautateillä töissä päivät siellä Pasilan Konepään sähköosastolla ja illat Tikkurilan Valintatalossa. Mutta joo, kyllä ne kannattaa kaikki asiat päivittää, jotka esille nousee, koska se tunne, kun saa laskea irti jostakin, kun tajuaa, että vaikka se asia tulee mieleen, en häviä, mutta vaikka se asia tulee mieleen, se ei satu samalla lailla. Ne tunteet muuttuu. Siksi tunteet on tärkeitä. Mä toivotan mukavaa päivää. Mä lähden dippaan. Siellä on varmaan joku 9. Voi olla muuten 8 tai 7, koska nyt oli hiton kylmä aamulla. Mutta joo, kylmä altistus. Pikku shokki.